NIS2 tulee lyhenteestä Network and Information Security -direktiivi. Ja toi kakkonen tulee oikeastaan siitä, että tämä kyseinen direktiivi korvaa vähän laajempia. Sanktiokäytännötkin on sitten kokonaisuudessaan vähän paranneltu tai muokattu siihen suuntaan, että ne on helposti ymmärrettäviä kokonaisuuden osalta. Kiitos. Koska NIS2 tulee voimaan? Joo, eli NIS2 periaatteessa on jo voimassa käytännössä, eli tämä siirtymäkautta, ja siirtymäkausi päättyy 18.10. tämän vuoden siis lopussa, jonka jälkeen kaikkien toimijoiden, ketä tämä kyseinen direktiivi koskee, on sitten oltava niin sanotusti NIS2 kelpoisia. Kyllä. Mitä ne vaatimukset on NIS2 osalta? NIS2 vaatimukset on lueteltu pitkälti artiklassa 21, ja siellä on erilaisia vaatimuksia liittyen riskien hallintaan, eli riskien hallintaan ydin koko toiminnalle. Lisäksi sieltä on jatkuvuussuunnittelu, sitten on toimittaja, alihankintaketjun riskien ymmärtämistä löytyy sieltä. Perushygieniakäytäntöjä on myöskin mainittu tuossa vaatimuksessa, eli noin kymmenkunta erityyppistä vaatimusta sitten on NIS2:ssa myöskin mukaan lukien raportointivelvoite, mikä tulee sitten yritykselle ja organisaatiolle, että mikäli tämmöinen merkittävä tietoturvatapahtuma sitten sattuu, niin on sitten tehtävä ilmoitus viranomaisten suuntaan myöskin, ja myöskin sitten yrityksen asiakkaille luonnollisesti kertoa näistä asioista. Se oli pähkinänkuoressa, että millaisia vaatimuksia kyseinen direktiivi sitten sisältää. Hyvä. Minkä tyyppisten yritysten pitäisi olla kiinnostunut tästä NIS2:sta? No, NIS2 direktiivi jakaa toimijoilla mukaan kahteen kategoriaa. On tämmöisiä niin sanottuja keskeisiä toimijoita ja tärkeitä toimijoita. Nämä keskeiset toimijat on tyyliltään tämmöisiä kuin energia, liikenteen, pankkitoiminnan, finanssimarkkinoiden infrastruktuureja, eli tämmöisiä niin sanotusti kriittisiä infrastruktuureja voidaan sitten sanoa, että mikä kuuluu tähän kategoriaan. Myöskin terveydenhuolto, juomavesi, jätevesi ja julkishallinnon ja avaruuden organisaatiot kuuluu tähän kategoriaan. Tärkeitä toimijoita sitten, mikä direktiivi käsittää, ne on tämmöisiä palveluluontoisia, eli sieltä tulee tämmöisiä toimialoja, kuten posti ja kuriiripalvelut, jätehuolto, kemikaalien tuotanto, sitten elintarviketuotanto, jalostus ja jakelu myöskin, ja valmistuksen erinäköisiä organisaatioita sitten. Ja tutkimustoiminta on myöskin tässä tärkeissä toimijoissa mainittu. Kiitos. Näihin kysymyksiin ja muihin päästään sitten Mikan tulevassa NIS2-teemaisessa webinaarissa pureutumaan lisään, eli kannattaa tulla kuulolle. Ilman muuta. Mielenkiintoinen webinaari tulossa.